Sitä esittelyn todella hieno 3 litrainen ekstra pitkä sprinteri. On hienossa kunnossa, hieno maali. Sorson tekemällä jatko-ohjaamolla. Ja mikä tästä tekee harvinaisen 7 paikkana. 3+4. Niitä ei paljon oo. On hienossa kunnossa. Kylkiputket joka suuntaan. Takana ei ole spoileria, mutta sen saa mukaan spoilerin myös. Se on mulla tuossa hyllyssä. Vetokoukku. 2800, mutta koukku 3,5 tonnia. Ilmeisesti muutosleimaamalla saa sitten 3,5 tonnia vetomassa. Sinne tulee valot. Valot tuosta ja niin kuin näköinen suorakylkinen hyvässä maalissa. On hieno. Ja tosiaan facelifti on 15 vuoden. Käy nätisti, vaihtaa nätisti. Tämähän on kunnon varusteellakin. Kaistavahdeilla. Noilla kuolleen kulmavarottimilla. Kaikilla. Alapine isolla mankalla. Sorsan jatko-ohjaamolla. Siellä on Rainbow Nerlis-sarjaa ja suppari tuo kontissa. Se voitais vielä katsella. Automaatti. Automaatti on. Tosiaan ekstra pitkähän tää on. Sähkölä takaovi. No on aika makiat. Siellä lukee Sorsa siellä. On siisti. Tuohon taittuu sänky. Tuossa on pieni. Vähän on pimeätä, pieni tarjotin tuolla ja keittolevy. Kylkiputketkin on siistit. Eikä ruostetta oo nuossakaan. On hieno kuntoinen ja tuosta napista vaan ovi kiinni. Tosiaan.